Yes, se on hampurulaa. Nyt olen menossa sinne beach bariin ja olen niin sanotusti Hernesaaren rannassa. Tuossa on muuten erittäin merkityllä mesta, eli kuuluisa löyly, Jasper Pääkkösen saunasysteemi. Itse en ole vielä käynyt paikalla. No niin, nyt tässä vähän tuulee, mutta tää alkaa nyt valmistua. Tässä jääkaapit tuodaan ja tällainen hiekkaa on. Minusta monta kuutiota tähän oli duunattu Virosta. Kaikki löytyy netistä, se Beachboard-sivustolta. Siellä on vähän tubettajia, mennä katsoa, ketä kaikki on paikalla. Tässä on muuten tämmönen häy, iklusauna. Oletko oikeasti sillä esittelyssä? Sitä ei vissiin pääse tyypi. Aika makee. Sellas porukkaa täällä on. Moi! Lähtee tavallaan paikalle. Joo! Laitan. Moro! Katos! Samilla on hieno paita. Niin on sullakin. Mulla tällainen. Mä ostin itse asiassa vaimolle ostin tollasen. Ostin itelle. Mäkin mietin, mutta mä ajattelin, että vaimolle. Nyt ollaan niin sanotussa VIP-tilassa. Mikäs on fiilis? Eikö se aika makea? Fiilis on mahtava. Joo, kyllä tässä niinku vähän tuntuu King of the Hill olevan. Niin. Eikä? Vaikka tää on vähän kesken, ne duunaa vasta sitä. Meinaatko kiipeillä tonne? Uskallatko? En. Et meinaa. Mä se on vähän siinä ja siinä mun kanssa. Nyt olisi liiten kriitti jännittää. Kyllä, ei. Ei jos ennäs niin paljon porukkaa kuin särkäs. Särkäs oli ihan hirveä. Oli sun järjestetty? Sä olit tässä jo. Siinä oli ihan hirveä. Jännittääkö? Ei. No niin, sua jännittää. Joo, mä aina jännittää. Mutta täytyy joudu nyt muuten polvistua, kun sä pystyt istumaan. Tää on niin loistavaa, niin. Että tuolla tuolit. Niin kun... Mä oisin halunnut tuon pitkä sä muuten oot? 195. 195, joo. Vähän liian pitkä. jos on vähän rehellistä. No joo. Ja siinä meni meet and greet ja nyt meillä on safka. Safka meillä on tällaisessa mestassa kuin... Hai papaya. Ihan jees, ihan jees. Nyt. Oliko se vaan tohon? Päivän paras hetki, eli ruoan. Mulla on kanaa, kokos. Maidossa. Mitä sulla oli? Täällä oli jotain riisinuudelia ja kasviksia, en mä tiedä. Hyvän näköistä. Ja pähkinärouhetta. Pähkinärouhetta sinun päälle. Joo. Aika iso satsi sullekin. Jep. Hyvä. Okei, eli täällä on sellainen tyttö, joka keksi ampulle nimen, jos se siitä tulee räppää ja sen nimi on. Sillä on Ampusväkeä. Ja mä haluan sanoa kaikille mun kavereille moi. Mäkin sanon moi kaikille. Hyvä. Tsiikatkaas mikä jono. Kukas siellä onkaan? Toi on ihana. Mulla tää on. Jaakolla on jono. Ampurula YouTube-video. Ensin Ulttikselta. Okay. Kinderi, mitä mieltä olet? Tuleeko toi koskaan valmiiksi? No vähän tämmönen ristiriitainen kysymys, mutta kyllä mä haluan olla tämmönen, kyllä mä haluan olla tämmönen positiivinen. Kyllä se positiivisena. Niin tähän on Ulttihan on vaan naamioituneena. Nyt tunnistat. Oh, voi ei. Musta tästä tunnistaa paremmin. Joo. Sitten tässä tämmönen kissa. Kissatyttö. Miau. Säkö teit noin viikset? Jep. Hieno. Sä yritit muuten tolle Ronille tehdä. Juu, yritin. Mutta Roni ei suostunut. Joo. No mä kyllä tein sille profiilikuvan sen Twitterin ja YouTubeen. Niin tässä on taiteilija. Oikeesti teetkö? Joo. Joo, ja sit tein kätille. Mä en tiedäks sitä, en. Mutta joo. Haluatko tehdä mulle? Miksei? Palaamme asiaan. Voiko sulle jotain sydämellä? Ei, mä haluan sun nimmarin tonne paitoihin. Oo, mä tulen antamaan. Jes, me palaamme asiaan kuule tässä. Anna tuon nelosella nyt vaan. Sanokaa sen, että te aloitatte. Mä haluan jatkoa täysillä. Mä en usko, mä oon tehnyt ton kerran. Mä en usko. Mä en uskalla. Mä silloin siellä vitsi, mun oli hirveet, en uskalla. Come on, dude. Siis mun pitäis nyt ihan niinku snappii, mut mä en uskalla. Mä tuli ihan hirveen paniikki. Siis paniikki kohtaus tuli. Hyi! No niin.
Oh, I got it. You got it. Yes. It was. Oh, because you know you put it just on the first, the one level. Yeah. So let's take the maximum. No, no, no maximum. No, no, no. Kokeilkaa te. Kokeilkaa. Ei, ei, ei voi arvata. Antakaa mennä. Mitä? Oh, mierda! Mitä se tii? Enrico? Are you serious? No mut nyt kävi vähän niinku silleen, että tätä ei koskaan saatu valmiiksi täks illaks. Täällä piti olla vaikka mitä happeninkiä, mutta ne ei saanut valmiiksi. Joten täältä on porukka lähtenyt sitten Vekka. Ne ketkä oli ostaneet lipun, niin niille hyvitettiin se lipun. Elikkä kaikki onnistui sitä sikäli mikäli hyvin. Elikkä se hyvitettiin niille. Ja ei kyllä tää VIP-alue on vielä täällä. Mikäs täälläkin olisi ollessa, mut kun ei täällä ketään oo. Ei täällä ketään oo. Mut joo, tämmönen oli tämän mun playday. Ja olen ihan tyytyväinen päivään. Hirveitä odotusarvoja ei ollut minulla tärkeäkään päivältä. Ja kaikki meni niinku siinä mielessä hyvin. Miten Creed meni hyvin. Logilla menee hyvin. Ja kiva aina nähdä stadia tällaisesta silhuetista. Tai tämmöisestä näkökulmasta. Ja tästä näin. Upea promo. Ei valittamista. Tuu katsomaan tää mesta sit kun tää on valmis. Moi!